Ja sitten päivän muihin uutistapahtumiin. Tuhatkunta nuorta mellakoi viime yönä Oulun keskustassa. Useita kymmeniä näyteikkunoita rikottiin ja liikkeestä varastettiin tavaraa. Oulun poliisi hälytti paikalle lisävoimia naapurikunnista, mutta tilannetta ei silti pystytty pitämään hallinnassa. Viime yön jälkeä on paikkailtu kuntoon teitillä ja jokunen näyteikkuna tarjoilee nyt pelkkää tyhjää. Osa tavarasta on varastettu, osa korjattu oikean omistajan haltuun. 40 ruutua meni säpäleiksi, kun nuoriso yltyi kapinoimaan olutpullon ja tiiliskivin aseistautuneena. Ärsykkeeksi riitti se, että poliisi tuli hakemaan hoiviinsa yhtä murtovarasta, jonka nuoriso halusi pelastaa poliisin kynsistä. Tilanne oli kyllä se, että se poliisilla ei ollut sillä mitään muuta, ne ei pystynyt mitään muuta sillä tekemään kuin suojelemaan itseänsä ja autoja, että se kalustua. Että niillä ei ollut mitään, ei voinut sillä tavalla ajatellakaan, että vaikka näkivät, että tuo heitti ikkunan rikki ja joku varasti kenkiä siitä, että mennä ottamaan se kiinni ja tuoda poliisilaitokselle, ei siihen pystynyt kerta kaikkiaan. Valmiutyön hälytettyä armeijan apua ei kuitenkaan kutsuttu paikalle. Jos me oltaisiin ryhtyä oikein voimatoimiin, niin siinä olisi kerta kaikkiaan tullut niin suuria vaurioita, vammoja puolia toisin, että meidän oli, katsottiin viisaammaksi, että antaa omaisuutta tuhota mieluummin kuin se, että ruvetaan, että tulee kansalaisille vammoja niin poliisille kuin muillekin ihmisille. Yksi poliisiauto ja yksi poliisi kolhiutui rytäkässä ja putkaan korjattiin 30 kapinallista. Hulinan syy on ainakin poliisille epäselvä. Jonkinlaista ylivireyttä toki ennen koulujen alkua on ollut aiemminkin, mutta ei viimeisen veroista. Poliisi ei pidä tarpeellisena rankimpia keinoja, vaan vetoaa vanhempiin, jotta nuoret pidettäisiin karulta pois.